Tässä ekassa jaksossa kävi haastaa vähän HJK-poikia, Juha Piristä ja Ville Jalastoa. Ensimmäisenä laina meillä oli sitten pistoolikyykky. Katsotaan, mitä poikien kävi. Haastaa sitä liikkohaastaa. 10 menee, niin saa tasapeli. 6. Tää oli vielä helppo. Tää on enemmän etureitsin painotteiden liike. Tää on vielä helpompi tää. Ainoa toi liikkuvuus. Onks 9 vasta? Se oli 9. Tää on 9. Alasasti. Alasasti. En mä pääse olemas. Ai. En mä pääse olemas. Kato, mun menee tää polvi. Kato, hajoo. Ei tolleen pääse. Ei hyväksytä vaan. 9 on tällä hetkellä mulla rikottava. Katotaan. And last one. Tässä vois koko illan katsoa. Peräs oli 50 tuohon alkuun. Ei etuneesi hapoilla. Ei saakeli. Oli toispuoleista. No niin, Juhalla sitten hylättiin suoritus huonon liikkuvuuden takia. Ja Villellä riitti 9, meikäläisillä 10, HJK 0, Samuli 1. Pistoolikyykky aika vaikea liike, voitte kertoa vaikka kommenteissa, että paljonko saatte.